Moro moro, Sörseikusa terve. Oi voi, olipas taas Ollilta uhriutumisvideo. Mitään ei ole tehnyt. Mitään ei ole tehnyt väärää. Kaikki muut on väärässä, Olli on oikeassa. Joku oli käynyt kovistelemassa Ollia. Se nyt oli Jaana Liveessä, niin kommenteissa oli se henkilö. En muista enää nimimerkkiä, niin se nyt oli käynyt siellä. Ja se lupaili, ettei se enää käy. Ei käy enää Ollia kovistelemassa. Ja niin kuin mä oon aina sanonut, niin ei mennä häiriköimään henkilöitä yksityiselämässä ja muussa tommosessa. Tai kaikki tapahtuu internetissä, niin annetaan olla se internetissä. Ja sitten Teppo oli tuossa Jaanan lähetyksessä. Kannattaa käydä kahtoo. Mäkin kävin siinä. Niin Teppo lupasi nyt sitten irtisanoutua täysin. Ja sitten Teppo pitää erittäin paheksuttavana kaikkea tämmöistä Jaanan haukkumista ja Jaanan maalittamista. Mutta sehän nyt nähdään perjantainakin ja sunnuntaina oli liveessä, että pitääkö tämä kyseinen homma paikkaansa, että niin. Jos siellä tulee chattiin, tulee Jaanaa haukkuvia kommentteja. Katsotaan, poistaako muunneltu totuus ne. Katsotaan, vihdeinko muunneltu totuus poistaa niitä. Ja sitten se, että jos muunneltu totuus rupeaa poistelemaan niitä Jaanaa maalittavia kommentteja, niin katsotaan, miten siellä tulee chatti kommentoimaan. Ja sillähän me sitten nähdään, että sanoutuuko tuo Teppo irti. Ja Teppo haluaa luonnollisesti moderaattorina, jos siellä ruvetaan jonkinlaista keskustelua käymään Jaanastakin sillä chatissa, niin. Tepon pitäisi puuttua ja poistaa ne kommentit sieltä. Että me nähdään, että puuttuuko se siihen. Siihen Jaanan maalitukseen ja muuhun tommoseen. Ja sitten niin kuin Tepoltakin kysyttiin justiin tuosta kommentista, että Kolli nosti sen, että sen Jaanan anteeksimyyntökommentin, niin Teppo ei edes muistanut sitä. Ja sitten ei Teppo mitään tuommoista mennyt kommentoimaan. Ja sitten se niin kuin Teppokin kohti selittää sitä, että joo, että vahingossa saattaa kommentoida jotain väärääkö. Siellä on kumminkin lähemmäs 200 katsojaa tai yli 100 yhtäaikaista katsojaa siellä. Teppo on ottanut huomioon sitä, että siellä on paljon semmosia myös seuraa, ketkä on bannissa, niin kommentoi. Sitten se, että Ollilla on chatti vai tilaajille. Se vähentää huomattavasti sinne chattiin tulevia viestejä. Ja sitten se, että Ollilla on minuutin viive siinä, ennen kuin voit laittaa uuden kommentin. Että ei se mene niin, että vaikka Ollilla on 150 yhtäaikaista katsoja, niin ei se vilise se chatti sillä. Ja mäkin niin kuin sanoin, että kyllä mun, niin kuin mullakin, niin mullakin on se pikkusta vajaa 200 katsojaa. Ja mulla ei ole mitään näitä rajoituksia, eikä mullakaan chatti vilise. Mä näen mitään siellä kommentoijaa. Mä en pysty reagoimaan niihin. Et tuo nyt oli vaan tuommoista aivan niin turhaa selittelyä muunnellulta totuudelta. Ja sitä kyllähän me ollaan muutenkin katsottu sitä Ollin chattia, niin sinne kommentoi maksimissaan joku 10-15 eri henkilöä. Ja nekin pystyy kommentoimaan vain minuutin välein, koska siinä on minuutin viive. Niin ei luulisi oikeasti sen chatin vilisevää, että Teppo nyt koitti keksiä kaikenlaista mahdollista selitystä. Mutta mun mielestä ihan niin kuin M-Kitchenille kiitos, mun mielestä M-Kitchenkin kyseenalaisti erittäin hyvin Teppoa ja just niin tuota, että kun siellä nyt koitettiin sitten, mikä tää Krister vai mikä se on, niin se koitti tulla siihen, että joo, että tässä oli varmaan joku tämmöinen kielimuuri tai muu tämmöinen, niin sitten M-Kitcheni tuli, että joo, että mäkin olen täältä samalta alueelta ja kyllä niin kuin M-Kitchenikin ymmärsi sen puhtana vittuluna ja anaa kohtaan sen, että jaa, tai kun Jaana laittoi se anteeksi pyyntöviesti, niin Teppo kommentoi siihen, että jaa, sä rupeat tuommoista leikkimään. Pitäisikö nyt te tuntee empatiaa vai sympatiaa? Teppo ei olisi muistanut sanoneensa tämmöistä. Ja M-Kitchenikin pitäisi sitä ihan suorana puhtana vittuiluna. Mutta, ei sen ihmeempää. Ja mä nyt pistin sen videon, missä tuo Teppo sanoo sen, niin mä nyt pistin sen sitten tuonne mun kanavalle, että siitä voi kaikki käydä kahtoo sen, että se nyt oli suoraan vittuilua, se oli Jaanaa kohtaan ja muuta tämmöstä. Mutta ei kai siinä, palaillaan huomenna liveen merkeissä. Podilta nyt oli taas tullut semmonen melkoinen möykkäyslive musta ja muuta tämmöstä, että siihen nyt otetaan kantaa ja sitten otan kantaa tuohon
Ollin video, missä se uhriutuu ja itkee. Tee sen mitään. Katsotaan, miten YouTube tykkääkö. Ja katsotaan, mihin malli YouTube lykkää, kun mä ajattelin nyt kuvata 4K tämän videon. Mä vähän veikkaan, että jos mä olisin 8K koittanut kuvata, niin tube ei olisi tykännyt siitä. Mut eikä siinä. Palaillaan huomenna live-merkeissä. Se oli Sörseikos. Selvä. Kiitos. Hei.